Okei, ja tässä on Encounter Battle Sportilla. Sipperi-kaveri kanssa täällä. Hänellä on M41. Arti. Ja no, tässä vähän esittelen tonkitava kommenteri tähän jännään juttuun. Ei muuta semmoista ihmeellistä. Tää match oli niin outo. Siis niinku koko ryhmä melkein täysiä ritaareja, eli ihan jälkeen jääneitä tyyppejä. Että onko se edes käynyt tätä uusinta 8.4 tulevassa käypi tätä tutoriaali, kun tuntuu ihan siltä, että tutoriaali ollenkaan käynyt. Että mihinkä pitää mennä ja missä pitää olla ja millä tankilla. Ja se koko tiimi oli täyttä ritaareja. Kun 4. skoutti, niin se on vähän iso juttu, mutta tuo toinen sanoi, että ei oo. Mutta se oikeesti on. Koska jos on 4 skoutti ja sulle ei yhtään skoutti, ja Cromwell on melkein skoutti. Mutta kun jos ei sillä ole yhtään skouttia meillä, niin nuo vaan menee tietylle paikoille ja meidän tyypit vaan napsin ja kaikki. No, minä tietenkin melkein liiterinä siellä lähdin, vaikka en ollutkaan mikään liiteri tässä kentässä. Niin minä lähdin nyt sinne edes ottamaan ne tilaan, että mä en tiedä mitä tässä tapahtuu. Mä huomasin vaan yhtäkkiä, että hirveä kasa tuolla J7 alkoi koko ajan vihollisia tulla tuossa taistelun aikana. Että ne mä mennään kyllä sieltä tulee. Okei, feilattu ampuminen tuossa. Mutta sielläkään ei tullut yhtä tulta enää. Viereeni tuli KV3. Se tämän joukkueen liiteri ylipänä. Ja tämä Hellcatin mukana. Me oltiin ainoat, jotka tajus mitä tuossa tapahtuu melkein. Muut vaan niinku muut yritti jotenkin seurata, en tiedä mitä tuossa oikein piti tapahtua. Mutta ei siinä kyllä mitään oikein tapahtunut. Tuossa nyt nähdään vain esitys hienosta tarkkuudesta yli 200 metriä, se on ihan hirveä. Siis sä et voi mitenkään snaipata tällä tankilla. Täältä veikkunen yllätys tulloo aina kuten aina. Oh, there's the tiger you are there. No, minä luulen, että sekin on ritaari, kuten lopputähän tiimistä melkein. No eipä tullutkaan. Kuten minimapista näemme, 2 kouttia vetää se yhden henkiltä. Entä niinku tätä tigerit-lantta tietenkin. Nyt mennään tähän tigerit tietenkin takaisin. KV3 siellä liiterinä tullaan mukana, niin minua on se parempi tykki, niin minä isken ekana. Sitten minä käytän tilanteen hyväksi, harhauttaa, että mulla ei mitään. Sitten mä annan tilaisu KV3 ja se ampuu sitä. Sitten kun mä tiedän, että mun on melkein latautunut, se flingoo vaan minusta melkein. Mutta kuitenkin mennä läpi. Sitten mä annan sen heikko paikkaa. Sitten annan KV3, ampuu sitä ja näin. Hienoa yhteistyötä KVn kanssa. No, siitä tulee vielä yksi yllätys. Ei mikään ihmeellinen muuta kuin. No, minäpä sytytän sen tyypin kokeen tullee siitä hyvästä. Hellcatti meinas, mutta ei saanut. Kaikki hajosi siltä perkele. Mahtaa olla kyllä ilkeä. Artista vähän se sain. Vähän ruulaan tossa tarkkaan, että Hellcatin kattoo, jos se skouttaa, jos sillä kettä on. Ei ollut. Ois muuten nähnyt jo. Sitten me etenemme KVn kanssa siellä. Hellcatti vähän luulee olevassa joku superi, mutta näiden ansiosta ei olekaan mikään hyvä hyppe enää. Mutta tässä tilanteessa meiltä on kuullut T29, Sursil ja KV. Vielä voi pelastaa tilanteen, mutta kun se yksi skoutti koko ajan noita näyttää meidän tyyppejä. Ja kun niillä on Arti Pärty tuolla, niin mitähän luulisi siinä tapahtuvan? No, niiltä meni nyt, niiltä tappoi meidän Cromwell. Ainoa meidän scout, mikä on scoutata tästä tilanteessa enää.
No, minä tässä 500 immeisenä lähden tuossa vähän katsomaan sitä arteja. Helkätti ja Koven kanssa. Kuten näkee, koko tiimi yritti jollakin ihme toivolla käpätä. Mutta samalla huomataan, että se on KV, joka taitaa olla sitä sporttiko se nyt joku sillä on. Mutta kun ei radio on tainnut mennä siltä, koska he ei näy enää ollenkaan. No, miten Scoutti rupee käppäämään. Ja Teekos Ysis rupee snipaa sitä. Näin, kuoli. Helkätti tappoi tonne. Mutta Sportti tappoi KV. Näin. Tilanne on aika toivottoman näköinen. Esimerkiksi voisi sanoa, että häviö tulloa. No, Zipper epätoivoisesti yrittää tuolla pyytää apua, mutta eipä sillä ole ketään auttamassa. Mutta KV huomaa vaikka Sturmpanzer ja lähtee tässä oikein kerralla. No, se olisi ollut viisaampana lähteä vähän perääntymään, koska se varmaan tajuus melkein siinä, että se mutta tapeta. Mutta ei, hän luulee olevansa kun Steel Ballia lähteekin ryntäämään. En tiedä mitä tuossa tilanteessa tapahtuu, mutta se syötti heti elävällä. Minä yritän mennä auttamaan sitä tappamaan noita muita, mutta kun just pääsen paikalle, se on ihan telannut. Ihan on lopullisesti. Just pääsen paikalle. Naps. Ja Hellcat yrittää kostoon retkelle lähteä. Näyttää snaipata. Ja tällä pystyy edes. Se niin mukavasti meni just sitä ohi sitä tunnetta. Nyt Hellcatkin kuuluu. Ja minä viimeisenä täällä sain just tapettua KV. Kaikilla lattaa pitkään täällä. Pam. Mutta sitten loput näin. Teekos ysi snipe. Ja se sanoo GG. Näin. Tällainen.